garoto por fora. Bom. Oh my god. Eu preciso arrumar a N na mid fight. What? Mita! Fuck! Piskit kuus uudestaan. Mä en juokse mä jonnekin päin seuraa ruumiin. Fuck! I don't do the funny! Eli mitä me tästä otimme? Mä kuolin 69 taas. Ei! Fuck! Shit! Ei vittu, mä sain taas 79. Mikä ongelma? Onko oli kertonut? Ei vittu! Mitä? Perkele! Ei! Ei! Saatana! Voi vittu! Ei! Mitä tuli? 94! Ei vittu, ei! Are you just fucking die already? Se on kyllä hieno kuva. Se on kaunis kuva. Ei oo muista se tehdä video, joka vähentä sun. Minkä niis? If you stand still, you might as well kill yourself right now! Siis niinku... Tyyppi tekee Finnish breakfast ja sanoo, että se on ruotsalaista. Ei. My god. Mikä mulla edes video yleensä nope. Warning, this video contains strong language. Mä verisen, mä verisen! Yes! Hyvä Miika. Oh fucking hell! Mä luulin, että mä kusin aikaisemmin, mutta mä jotenkin pelastin itteni. Good work, son. Fuck! Holy shit. Oh, OBS kuvaus vielä hyvä. Muista editoida se hyvin. Miksi toi äijä kuulostaa ruottalaiselta? Ali. Did she say lean? Eikö toi italialainen ole noin kova ääni? Miten mihin Walt koitti mennä? Ai, sit saa mitään, että perkele.